Ette muuten ikinä arvaa, mikä valitsi uudeksi selostuksimmiksi, mutta Remo täällä ja matkamestaruuteen sarja jatkuu. Se näkyy Hörqvist 3+3 ekaan. 4 peli, 10 divaris. No mutta kuitenkin, matkamestaruuteen osa 3, 9 divarissa. 3 peliä tässä jaksossa. Mennään sinne siis. Eli vielä 9 divarin ajan olen käyttämässä tätä alkuperäistä palavien pakettien joukkuetta, mitä niistä tuli. Ja tästä huomataan, että divisionat on varmaan aika lailla samoja niin kuin viime vuonnakin, niin tosta vaatii, että pelaa vähintään 5 peliä pääsee pois. Eli varataan sille yhdelle tai enemmällekin tappiomäärälle se paikka sinne seuraavaan jaksoon ja pelataan nyt se 3 peliä. 9,5 tonnia siellä rahaa, kaikki ihan tässä nyt vain, ei tässä nyt paljon aikaa ollut pelailla tässä muuten, kun on tuo koiviikko käynnissä, niin siksi varmaan on tullut näin vähän videoita, mutta voi tää ihan realismi olla jatkossakin, ettei siinä mitään. Mutta mennään nyt tänne verkkokausiin. Kyllä mulla intoa riittää sen suhteen, että vähän tutkitaan, explorataan. Ettei nyt sentään exploitata, mutta explorataan peliä. Kuinka monta sekuntia menee tällä kertaa? Noin 2. Vastaan iskeytyy Shavabule. Olisiko tommonen pikkunen aksentti siinä? Siellä on Mikkel Böttger, joo, nyt kyllä tunnistin naaman jo. Se on hyvä, kun meillä NHL-pelailla on tämä. Voidaan aina sanoa, kun katsotaan jotain oikeat matsit, jotain NR-matsit. No mä tiedän, kuka toi on, koska mä oon nähnyt sen pelaajakuvan hutis. Käyttääköhän tää jotain normiohjauskomentoja? Varmaankin joo. Oho! Ja 1-0, 2 sekuntia peliä menty. Can you believe it? Yes! Suoraan leikkiläsivistä. Siis Jureal. Brock Nelson pistää heti kärkeen. Te näitte sen maali, se oli hieno. I'm on fire! No ei. Jatketaan nöyränä eteenpäin. Killorni, harvarina ja tulee. Mä muistan sen mun yliopisto teambuildi. Piti katsoa se, ketä siellä Harvardissa on oikeesti pelaa. Oli siellä pari muutakin vielä Adamsia Killornin lisäksi. Muistan niitä, joilla siis NHL-kokemustakin ollut. Aika mielenkiintoista sinänsä. Koska jos ne Harvardissa on, niin siellähän se on näitä yliopistoja, missä nyt ei kyllä todellakaan olla niinku ensinnä urheilua. Legit. Legit, joka päättyy cheesiin. Sanois se nyt. Ei sitten. Gallagher 2 muna eka erä puolivälissä. Tosin ylivoimamaali. Ymmärrettävä sinänsä. Se painaa just kohta X, niin ihan just kun se animaatio alkaa just noin. Kaikki ovat samanlaisia. Muuttuuko heidän tapansa? En mä usko. Siinä on jotain taikauskoa. Mä sain just tietää muuten tossa, kun mä luin jotain artikkeleita, että kuka oli oikeesti taikauskoisin pelaaja NHL-historiassa, niin mutta se ei ole mitään semmoista niinku hauskaa, koska se oli Thomas Vokoon, sillä oli pakkoerhäiriö, ettei sitä voi oikein laskea sinänsä selkeästi taitouskisuiksi, mutta semmoista meininkiä se meni jo, sen meno oli niinku, ei sitä se enempää, mutta tutkii itse enemmän asiasta. Oh, nyt mä joudun pistää ton naavalle vielä, mietin, että toi oli huonosti sanottu sinänsä, että siis mä meinasin sitä niinku te tiedätte, että Markus Ketter pompotti aina sitä palloa ennen pelejä ja Patrick Roy keräili niitä kortteja eikä astunut ikinä punaa tai siniviiva vai oliko se toisinpäin ja yli ja näin ollen, niin se viittasi siihen. Ja sitten taas takas peliin, koska tää äijä teki maalin mulle. Voidaan katsoa noita laukaisutilastoja erän jälkeen, niin tommosia tän äijän vedot oli tässä ekassa erässä. Sanois sen joukkueen nimen tossa, no ei se ehkä sano ikinä sitä, mutta ei kai mäkään sitä sano. Ekan erä loppuun, semmonen aika paha pukkarimaali sanoisin, että tähän paikkaan, niin joskin. Pitäisikö laskea pisteet, katsoa, että jos toi pääsis vähän pidemmälle jengissä, mutta en mä usko. Niinku legit pisteeltään paras pelaaja varmaan tässä tiimissä olisi tuo David Desharnais, mutta kun se on niin lyhyt, niin sillä tulee miinuspisteet niin paljon, että voi se Nitsuskin nousta sitten sen toki ykköseksi aika lailla. Voi, voi. Ei voi olla todellista.
Markström imuttaa. Onko joku Reinhardti vai? Radin Verbata, okei. Okay. Tässä ei paineta. Hienoa. Silloin Gallagher vastaa mun äijä. Nyt kyllä pitää hoitaa. Jos tää ei hoida sitä, niin ei sitten. Jeez! Nyt se olisi sanonut sen. Toi tuli niinku, taas niinku kolmas melkein identtinen maali. Mut mä ihailen näitten mun pelaajan hyökkäystiesuutta. Siksi just pitää nostaa se painoarvo katsellessa niitä erikoiskorttiversioitakin, että ne osaa perhana sen täällä sijoittua siellä hyökkäysalueella. Koska me ei tiedä, että boostautuuko ne vai ei erikoiskorttiversioita, niin tuo on tärkeetä. Ei oo todellista lisää! Se heittää sitä kiekkoa maalille ja siellä on aina joku uskomatonta. Et niinku... Ekaks se... Latta oikeesti ihan ok. Siis suhteessa niihin muihin punraiden pelaajien kokonaisuus on ikiseen 80. Oh, jaus! Tai maaliviivalta. Mut nää mun hoittelut vaan jatkuu samalla linjalla. Ei ollut raitti, nyt oli lefti, mutta vaan timeri vasemmalle kulmaukselle. 5-3 peli on edes puolivälissä. Järkyttävää kalaa. Tämänkin sain nähdä. Ja siellä se on taas. Nyt joskin biistailee vähän mulla täällä. Jeez! Ja sinänsä aika tasasta vetojen suhteen, mutta kun tää vetelee vaan joka paikassa, mutta muuten sitten hyökkäys ole, jos tulee ero kyllä. Eka se edellinen maali ohjautui mailasta, tuo meinas ohjautui persuksista. Kyllä tuossa näki taas ton pituuden vaikutuksen. Oho, rystyveivi! Se vaan jäi mukaan sinne. Näit sattuu. Kyllä tuossa oli vähän tuuri. Okei, aika paljonkin tuuri. Tuuria matkassa. Aina sitä näissä NR-peleissä pitää ollakin, mutta... I think he scored this goal with the first body fake and he put it into the net. Limback's had a rotten night tonight. Looks like a game of dodgeball. Ai semmoista. Okei. Sen pystyy kelaamaan myöskin yhtä pukisesti kuin PS3:ssakin. Mä en saa enää noita pakkien kilpajuoksuja, koska toi ei suostu lähteä saman tien liikkeelle tosta tuo pakki. Siinä se vaan menee, okei. Okay. Ei siinä mitään. Hirveästi maaleja. Ja sinne se vaan menee. Pikkusen VV siihen eteen, mutta jälleen se on vaan one-timer. Oikeesti lisää vielä. Järkyttävää. En mä tiedä, onko tässä yhtään mitään muuta huonoa puolta se, että näyttää vähän yksitoikkoiselta taas. Mitä te luulitte sillä PS3-4 siirtymät? Nonni, nyt pelistä tulee legitti. Nyt pelistä tulee hienoa. Siitä tulee oikea jääkiekkoa. Boloks. Mut älkää käsittäkö väärin, on tää kyllä kivaa vieläkin. Oho. Mitä se ei tehnyt siinkään? Se on ollut hieno. Mutta sitten vielä lisää. Toi ei kyllä oikein onnistu. Mut joo, se oli aika sinne loppu Doug Emmerichin selostukset. 1004. Ja siinä on statsit. Joo. 33 vetoa on vaan 4 maali. Oi voi. Vois tehdä muutoksia, katsotaan miten käy. Parantaa kemia. Ui, sairaan nopeet. Vähän nousi. Yleensä pitäis sanoa, että if it ain't broke, don't fix it, but... Katsotaan raitti. Seuraavaksi vastaan tulee... Kirtis Simox. Kiva juu. Hansa. Mä katsoinkin, että se oli tosi pitkä äijäs, mitä mulla oli siellä aloituksen vastassa. Niin tää alku.
Tää syöttelee nopeasti, mutta mä mietin, että osaako tää sittenkin vaan syötellä, koska siellä oli aika hirveitä paikkoja, ei täytyy. Going for the five hole. Se heittäytyy, se katsoo, että mä haen one-timereita. No koska mä haenkin niitä. Selvä. Ok. Ja siellä on toinen. Nää näyttää jotenkin vähän samalta. Kukas se nyt sitten olikaan? Katsotaan tätä maalitaulua. Mulla oli Denveri. Kato. Nosto toimii välittömästi. Oho. Tota ei saa tehdä. Aina mieluummin backhand forehand. Tuossa tulee se toe drag. Pitää muistaa. Pakko muistaa seuraava kerran. Toppa. Aika jänskä, että valmentajan palautin näkee niinku arvosanoilla, niinku jossain EASL:ssä täällä muuten. Miten tää kumma? 2-1 AV:llä. Välittömästi. Backhand, forehand. Bum bum bum! Miten tuon voi aina sanoa vähän eri tavalla? Ei sitä varmaan voikaan. Tolppa taas. On ne kiekon riistot tehokkaita. Suhteellisen tehokkaita. Toikin tuli vaan varkaa. Mä vaan miettin, että mä en vaan mene tonne karvaa tonne päähän. Ekan erän jälkeen 4 muna. Aika kauhiaa. Toi vätkä, toi jätkä ihan sale ennusti, että mä vaan liuun se ohi heittäytymällä. Mut toi näköjään toimii vieläkin. Mä en oo tuolla kuitenkaan paljon tehnyt maaleja edes reeneissä. Ja näin se vaan käy. Ne maalit seuraa toisiaan kummasti. Tää on tuttu juttu viime vuosilta. On se vaan niin nopea toimintaa. Miten se vaan menee? Hei. Pakko noista ottaa. En mä tiedä mitä se oikein yrittää. Rynnätä vaan täysin maaliin, et tekemättä mitään. Niinkö? Toinen tommosesta ohjauksesta. Sen toinen maalikin oli semmonen, että se niinku tuli se tip in. Se ei oo niinku ohjattua toimintaa sillä. Ja tähän tulee toinen putki ja edelliskin pelissä tuli. Okei, täytyy sanoa, että itekin on tehnyt semmosia. That puck looked like it got deflected right in front of the goaltender. I'm sure Ray had a much better look at that. Sen hän kuulee paremmin kuin näkee sen, että se tulee ohjatuksi tässä pelissä. Erä ehti niinku loppu millisekuntina, kun mä heitsin sen yli lain. En mä tiedä edes. Mitä ihmettä mä yritin tossa. Ehkä mä vaan luotin siihen, että erä päättyy. Menikö aika tiukki. Siinä on semmonen pieni viive aina tossa. Oi! Ai onks silläkin muuten hilli? Joo. Tää on kyllä selkeä taktiikka tällä äijällä. Täysiä vaan maalille. Siinä on, jos peruuttelee vähänkin, niin kyllä tulee ukko paha ja napsasee suupalan poskeen. Oho! Toi vaan pitäis muistaa. Kyllä tää näyttää vähän semmoiselta, että tää äijä, jos se tulee 4-0 niinku 5-4, niin kyllä tässä voi niinku käydä tässä vika 10 niinku kauheita asioita vielä. Ei se vaan tullut sieltä läpi. Voi että, jos se olisi tullutkin syöttä läpi, se olisi ollut niin cheese läpi ajo, että huhu. Nyt siellä niin. Noin. Ratkes. Kivää, kivaa, jee. Huhu, 209 jäljellä. Meni kyllä tiukaksi. Äijä vaan tulee sieltä. Hauskaa maskottia. Vielä niitä ohjauksia sateisille kyllä. Miten täällä liikutaan? Ai näin, pelkästään X-pohjassa. 6-4. 1021 coinsia ja ihmeellisiä ääniefektejä. Ja tossa on statsi. Vikaa peliin. Tänään. Aha. Ekat sopimukset umpeutuu pikkuhiljaa jo. Ravovskilla, mutta sehän on hyvä, että niitä tuli niistä 10 paketista niin paljon, että ei tarvii vähän aikaa käydä kaupassa. Eikö näitä viimeiset myynnit on jotain 150 tai tällä hetkellä?
Hei, jos te olette oikeasti fiksuja, niin menette ostaa lisää niitä sopimuksia vielä ja pistätte ne säilöön ja myytte ne vaikka 3 kuukauden päästä, joskus Movemberin aikaa. Ne menee ku häkää. Vastaan tulee ja vika Ameliin tänään, Jokke-pappa. Koala, tuppas tänne vaan. Hunttasit itsellesi vastustaja. No mikä? Saatas kova peli. Ja tosta on aggressiivista. Pakke sillä. Detroit's got the puck and they get to make the first play. Pittsburgh's controlling play now at center ice. Oho, ekalla minuutilla. Sieltä niin läpitte. Eipäs mennytkään. Niin, mutta menee. Ylivoima. Kyllä näytti vähän semmoiselta kummalliselta toiminnalta kerta kaikkiaan. Oho. Päästä tolppa. Kyllä oli tossa vähän semmonen paikka, että kyllä tää jo tietää miten karvataan nähtävästi. Koska sieltä pääsee niinku heti saman tien paikkaan, niin pitää vaan niinku... Miten nopeet refleksit oikein siinä tarvii, että niinku saman tien kun se kiekko vaan jostain tulee jonnekin, niin sitten pitää lähteä R1:llä käyttämään. Olis voinut vaan ehkä vetää suoraankin tosta tai jotain. Kentän vaihto. Oho. Taks 0. Kyllä oli mielenkiintoinen tilanne. Sitä ekaks tolppaa ja tolpan kautta sisään maali. Aika hirvittävää toimintaa. Kyllä on jännää. Oho. Eipäs mennykkään. Oho. Eipäs mennykkään. Tää on tämmönen momentumallinen äijä, että tuntuu siltä, että kun se saa sen kiekon sinne alueen, niin sit se pystyy pyörittämään, mutta sit muuten niin... Just näin, mutta muuten niin sitten niin suorista hyökkäyksistä pyörittää pääseen, silloin tää on kovaa. Siellä sit jäähyy 80 loppua. Silläkin oli Venberg. Okei, 2-9 meillä Sonin aloituksessa vastaan sen äijä. Se on ollut aika hyvä aloituksessa. Oi, oi, oi! Ois kyllä tommosesta, niin pitää kyllä yleensä tehdä. Ekan erän jälkeen tiukka 2-0. Kyllä mun mielestä on ollut ihan eliittimatsi sinänsä, koska mä tiedän, että tää jää niinku about semmonen ykkösdivari ainakin. Mä muistan, että mä oon jotain statsia kattonut joskus. Oi, oi. Oho. Ehe. Menipäs siihen nolla kulmaan. Aha, lisää jää. Alkaa kyllä olemaan vähän väsynyttä porukkaa kentällä. Ei jumaleisoni. Kannattaisiko antaa kiekko mulle? Katsotaan miten käy tässä niinku ihan. Olisin tommoset pitänyt mennä, tai no ainakin mä tiedän, PS3 olisi ihan saleinen. Oho! Oho! Siis, mä oon kyllä ihan sanaton tässä vaiheessa. Eikö se ole siis maali? Ei se ollut maali. Sillä, että se mä jyräsin sen äijän, se osui se Parkkovin sen mun maalivahtiin hipasemalle, niin sitä ei tullutkaan maali. Ja sitten se menee jäädä toiseen suuntaan. 1-2-0-2 jälkeen. Jänskää. Kun tuossa näkyy statsesta, niin tosi tasasta. Nyt mulla on kuitenkin enemmän laukaisia, en tiedä miksi, mutta YV-tkin niinku jänskästi mennyt ja paljon YV-tä ja tasosta. Tuliks 2? Ihmeellistä. 3-3. Ihmeellistä. Hirvittävää. Oho, 3 munaa. Ollaan kuin jatkoajan 3-3 vastaan tai jotain. Miettikää muuten näitä huttipelejä ja muitakin pelejä nyt, kun ne on 3-3 vastaan jatkoajalla. Siis niissä tulee maale. Enää ei kyllä niissä peleissä rankkareita nähdä vaikka. Tolppaa taas tarjotaan sieltä. Ei oo todellista. Lisää reboundia.
Ei, herranen aika sentä. Viis munaa. Ja siis kattokaa näitä mun maaleja. Nää on ollut siis semmosia, että okei, nyt tässä hetkellä niinku tulos on hyvä, mutta se miten se saavutettiin, niin ei. Palaa. Come on, Jokke. No joo. Jokke, hei. Näin. 6 muna, 1144. Ja 6 pisteen nousirekordia 3. Tämä oli matkamestaruuteen sarjanosa 3. Kattokaa tuota hyökkäysaliaikaa. Kyllä Jokke jakso niinku johonkin pisteeseen asti. Mut kun mä sain kyllä aika paljon semmosia kyseenalaisia maaleja. Palmeerin niin suskin 2 maaleja ei. Se siitä. Osa nelosessa vielä ysi divarissa. Mut toistaiseksi näkemiin. Matka jatkuu myöhemmin.